Perjantaina saatiin pitkästä aikaa sulta uutta musaa, Ääripäät. Joo. Kertooko nimi kaiken? No nimi kertoo pitkälti kyllä. Kyllä se kertoo kaiken, että se on pitkälti millainen jäbämeitsi on. Että mennään joko täysiä tai ei ollenkaan ja sitten myös mennään joko niinku hyvin valosasti tai sitten hyvin syvällä pimeydessä. Mä oon vähän tämmönen. Miksi niitä kutsutaan tämmöisiä tyyppejä, joita mieliala vaihtelee niin kuin hyvästä huonoon? Varmaan sillekin rakkaalle lapselle on monta nimeä. Niin, mutta se rakas lapsi mä jollain tavalla niin kuin näen itse olevan. Ja elämä muutenkin, niin mulla menee aina joko tosi hyvin tai tosi huonosti, että ei ole mitään semmoista keski. Niin, ja kun ajattelee sun viimeisen 2-3 vuoden aikana sinusta kirjoitettua otsikoitakin, niin kyllä sinne mahtuu kaikenlaista hyviä ja sitten niitä vähemmän kivoja juttuja. Mitkä niistä sulle itselle on ollut kaikkein rankimpia, nyt jos ajatellaan viimeistä 2-3 vuotta vaikka? No, en mä tiedä rankimpia. Ehkä varmaan nyt toi huumekeissi, mikä nyt tuossa oli, niin tuntui jotenkin kohtuuttoman suurella tavalla. Tämä kaikki niin kuin joku niin kuin tommoinen negatiivinen julkisuus tietenkin tuntuu kohtuuttoman suurelta, niin kuin varsinkin jonkun lain, jos on vaikka mogannut lain edessä jotain, niin sekin on niin kuitenkin yksityisasia ja se on niin kuin aika monilla ihmisillä se olisi salaisuus, että on niin kuin mogannut tolleen ja sitten taas kun itse joutuu olemaan niin tapetilla tavallaan kaikessa, niin se vaan tuntuu kohtuuttomalta, mutta ei se niinku kaikesta pääsee yli ja niinku senkin käsitteleminen vaati vaan niinku sen, että sen niinku asian yläpuolelle tavallaan nousee ja niinku pyytää anteeksi ja huonoa esimerkkiä ja niinku se on siinä, jatkaa eteenpäin. Mutta vaan niinku pitää vaan mielessä sen, että on tätä mun elämä on niinku. Se on vähän niin kuin näyteikkunas olemista tavallaan, et niin hyvässä kuin pahassa. Sitten tietenkin on kiva, että niin kuin media myös niin kuin huomaa, kun levy tulee tai mitä tahansa tulee niin kuin positiivista juttua, niin jos ne nostaa sitäkin, niin silloinhan sekin on niin kuin tavallaan tasapainos, mutta kohtuuttomalta se välillä kyllä tuntuu niin kuin kaikki negatiivinen julkisuus. No silloin kun nämä huumausainejutut ja rattijuopumusotsikot lävähti tuonne isosti lehtien kansiin, niin onko ne sellaisia hetkiä, että jäät sä silloin mieluummin himaa vai tuleeko semmoinen, niin että mä en nyt voi mennä tuonne niin ihmisten ilmoille? Tuleeko siinä semmoinen niin ahdistava fiilis itselle? No ei, mä tiedän. Kyllähän se niin kuin ahdistaa varmaan joo. Ja ahdistaa aika paljonkin. Tietenkin se, että sä luet vaikka netistä jotain ja sit sä meet koirakaan ulos ja naapuri kävelee vastaan ja sä oot silleen, että toisaalle just luki ihan sama juttu, kun näkee niin kuin naamasta, että se ei niin kuin ihan samalla tavalla hymyillyt kuin eilen vaikka tai jotain. Kyllä se vähän, mutta ei se ole niin kuin, mä oon just miettinyt itse asiassa aika paljon tuota, kun mä katsoin sitä Avisiin dokkaria ja kattelin niin kuin, mitä kaikkea se joutui käymään läpi ja niin kuin kuinka paljon se tavallaan muistutti mua niin kuin mun omasta elämästä niin kuin ihan sama niin kuin kaava kaikessa. Totta kai hänellä vielä niin kuin isommin ja ainoa vaan miten, tai no eihän voi sanoa edes isommin, jokainen tuntee asiat niin kuin emme voi tietää kuin suuresti jengi niin kuin tuntee asioita tavallaan, mä tunnen asiat tosi suuresti tavallaan, niin se vaan niin kuin jollain tavalla siitä tuli semmoinen fiilis, että hitto jos meitä ei olisi niin kuin joskus aikoinaan ollut huostaan otettu ja niin kuin ollut yksin joku 4 vuotta jossain niin kuin Kainuussa niin kuin kauka mun niin kuin perheestä ja kaikesta, niin se niin kuin tavallaan sekoitti jo niin kuin mun psyykkeen ja niin kuin henkisen niin kuin hyvinvoinnin jollain tavalla teki niin kuin musta todella paljon vahvemman niin kuin ihmisenä, eikä musta tunnu, että mua pystyy niin kuin tuhoa tavallaan henkisesti tai niinku psyykkisesti mitkään asiat tavallaan enää. On ne sitten niinku mediassa oleva negatiivinen julkisuus tai mun niinku itsessään mun omat virheet tai mitä tahansa. Kaduttaako sun ne sun virheet? Vai onko se enemmän sellainen, että nämä kuuluu asiaan ja mennään eteenpäin? Niin, enemmän ne on niinku semmoinen, että en mä kyllä niinku kadu niitä, kyllä mä niin kuin mieluummin teen ne virheet ja sit opin niistä ja sit mä en tee niitä enää uudestaan. Mm. Koska se tekee musta niin kuin paljon fiksumman tai niin kuin elämän kokeneemman niin kuin tavallaan ihmisen.